talon yläkkö, mutta on nimi Eldorado. Tätä kuista. Tota, mä ajattelin, että mä ehkä ammun sua. Jos mun tulee sit katsotaan vahinkoa, niin sit mä voin käydä hakeen Eldoradot sieltä. Tilanne korjattu. Olen kyllä aika kova ase tässä alussa. On. Nyt ne on kaikki kerät. Kaikki mitä jää jäljelle. Ai ai ai, soitsit vaan päästänyt tollasta. Annoit mun tuudittautua tähän. Oi oi, tässä. Se oli vielä ton takaperin napalmi. Käännyin siinä ilmassa. Tuota ihan viimeisellä hetkellä. No niin. Jotenkin toi alaspäin meneminen on turha vaikeaa. Selvä. Pistetään loppu tälle Tyrannialle. One shot Tyrannia. Napalmi Tyrannia. Nyt on kyllä aikoihin eletty. Tällaiset termit alkaa. Pukasin yli puolet helppiä, että sain sen kannonin sieltä. Ei kaduta. Niin, täällä on tämmösiä kannoneja. Jäi vielä monta pizzaa. Painta. No. No. On niinku tässä just aikaisemmin piskiallasta vähän siivosin, niin on vähän samanlaista. Tää niinku pyyhkäsy vaan tuosta. Me tuudittaudutaan nyt. Kuuntele. Joo. Se on rifle. Ei sitä muuten tolla tarmolla tähtäättäis. Alas. Ota se. Alas. No. Alas meneminen on niin vaikee. Alas nyt. Tällaista. Nyt sulla on napalmityrannian aika. Ei oo vielä ollut one shot tyrannia sen. Ensin blokkasin sen ja sen jälkeen heitä. Astun pakoilu. Tähän se loppuu, Markku. Ai. Päästään riahumaan piti, siellä. Piti nopea ratkaisu keksiä. Ei hidas. Nopeat ratkaisut näytän. No niin. Ai, miksi siellä oli miina? Käy sä kerään helvetti. Ei pääse alas, ei pääse alas. Varsinkin kuoleman korra on selässä. Oot niin sellainen slipperi. Niin. Oot aina jotain. Voi ei. Ei mulla ole muuta ratkaisua kuin se köysi. Se on nyt ihan itse aiheutettu, että sä pakotat nyt sellaisia ratkaisuja. Oh.
Ai. Ai, ai, ai. Toi varmasti päättyy itse tappoon. Ei, se olikin kääntyvää sorttia. Olisin selvinnyt, jos en olisi yrittänyt karkua. Ehkä. Kaikki mitä taskusta löi. Yksi kerrallaan ulos. Noniin. Siitä ei ole tulee. Kissi on luota. No! No, no. Se hyvä, kun siihen sanotaan alavauhti päin. Silloin kun ei tuu sieltä eteen. Klassinen drive-by. Drive-by shotgun. Vielä havitellaan. Mä olisin nyt jäänyt se kiveen heti. Au. Au. Ai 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 ai. Jäi vielä monta pikseliä. Se varmaan aikoo tappaa itsensä sinne. Sinä tapoit. Toni. One one. Älä. Mä yritin heittää tuon kaussilla sinne, mut sulla on tehokkaampi työvälinä. Oi oi. Ai ai ai.
niin. Alkaako kuumottamaan? Pikkasen. Niin, niin loppuu. Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Ai, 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 ai! Nyt kuolen. Tuota ajoja. Heittää klusterilla ilmapikseleihin. Pysähtyy paikalle. Tietoisuus kuolevaisuudesta. No miten se nyt tolleen levähti sieltä? Eikä tällaisia. Läheltä. Läheltä. Huhhuh.